Kouvolan palloseura on solminut valmentajasopimuksen, tarkemmin vielä maalivahtivalmentajasopimuksen Riku Pennasen kanssa. Haastattelussa nyt tässä Riku. Mikäs mies Riku Pennanen oikein on? No, kuten tuossa totesit, niin maalivahtivalmentaja ja ikämittarissa 27 vuotta ja maalivahtihommia tehnyt tässä nyt melkein jo 10 vuotta ehkä valmennuspuolella ja sitä ennen sitten pelannut itse lähinnä Lopassa ja sitten jossain muissa porukoissa tuossa Uudellamaalla niin maalissa. Ja tällä hetkellä tai valmennan myöskin tuolla pääkaupunkiseudulla yhdessä seurassa ja nyt sitten tulin tänne Nupsiin myöskin mukaan. Okei, minkä takia Nummelan palloseura oli kiinnostava? No pyydettiin hommaa ja sitten todettiin tuossa Tuomen Timon kanssa niin tämä asia, että Nupsissa on hommat hyvin hoidettu ja hyvä pohja lähtee rakentamaan tämmöistä jatkuvaa toimintaa myöskin maalivahtipuolella nyt. Okei, joka valmentajalla on yleensä vähän omanlaisia valmennusfilosofioita. Minkälaisiksi luonnollisit oman filosofian valmennuksen saralla? No, tietenkin pitkä tarina, jos koko filosofia haluaa avata, mutta lyhkäisyydessään niin painotetaan päätöksentekoa maalivahti pelaamisessa, sitten näitä kaikkia eri elementtejä, jalalla pelaamista, ja kaikki tämä tapahtuu tämmöisten erilaisten pelillisten niin kuin harjoitteiden kautta. Eli tarkoitus on se, että totta kai halutaan toista jo paljon, jotta saadaan niin kuin ne tekniikatkin kuntoon, mutta ne on kuitenkin siellä niin kuin toissijaisena, että halutaan ensin se, että maalivahti osaa tehdä oikeat päätökset niin kuntoon ja sen jälkeen vastataan hinkkaamaan sitten ehkä niitä kiinniottohommia ja muita. Okei, kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitä nyt itse sitten odotat? Nupsin maalivahdit varmaan odottaa sulta paljon, mutta mitä itse odotat nyt tältä Nupsin yhteistyöltä? No totta kai sitä, että maalivahdit ja muutkin toimijat olisivat niin kuin motivoituneita tähän toimintaan sille ja ottaa sen niin kuin, vaikka voidaan ottaa leikin varjollakin, mutta kuitenkin siinä mielessä tosissaan, että saapuu treeneihin aina sillä asenteella, että tulee oppimaan jotain uutta, koska varsinkin alussa niin tullaan opettelemaan asioita hieman uusiksi, niin myöskin mukava päästä opettamaan tavallaan niin kuin asioita ihan niin kuin tyhjältä pohjalta tavallaan. Että uskoisin, että siihen on paljonkin annettavaa itselle ja uskon, että sieltä tulee myöskin sitten positiivista kokemusta ja palautetta sitten pelaajilta ja muuta niin kuin yhteistyökumppaneilta. Okei. Mitäs nyt nupsinoiset joukkoja ja maalivahdit, minkälainen toimenkuva käytännössä on ja miten homma rupeaa nyt käytännössä saadaan taas pyörimään? No eli nyt lähdetään aluksi liikkeelle sillä pohjalla, että sunnuntai-iltaisin pidetään 6-8 kaksi tällaista maalivahtivuoroa, tunnin mittaiset pätkät, jossa on nuoremmat ja vanhemmat erikseen. Ja sillä lähdetään rakentamaan, siellä käydään ne perushommat läpi ja sitten tietenkin mahdollisuuksien mukaan ja tarpeen mukaan niin laajennetaan sitä toimintaa sitten yhä edelleen. Että toiveena olisi itselle ja varmaan uskon, että myöskin joukkueella, että jonkun verran näkyisi myöskin siellä peleissä ja muissa mukana. Ja katsotaan, mihin suuntaan saadaan vietyä sitä hommaa. Että siellähän kuitenkin sitten näkyy ne konkreettiset kehityskohdat tai vahvuudet siellä pelikentillä. Okei, tämä selvä. Varmaan seura panee sitten lisätietoa omiin viestintävälineisiin, milloin reenit alkaa. Ja ei muuta kuin onnea ja menestystä valmennustyöhön. Jees, kiitoksia. We'll be right back.